Totta kai. Joo. Okei, ketä meillä on täällä tänään? Juan. Kasper. Henkka. Okei jätkät, mulla on teille semmonen haaste, että se kuka lankuttaa pisimpään voittaa Amanikille 30 € lahjakortti. Ootteko te ready? 3, 2, 1, nyt! Mitä veikkaatte, kuka tippuu ekana? Miltäs tuntuu? Sattuuko missään? No vähän. Ei yhtään. Varpaisiin. Oot sä voittamassa? Joo. Ehkä. Totta kai. Joo. No niin, täällä on itse varmaa porukkaa. Jaksaa vissiin ihan hyvin. Mitä veikkaatte, kuka tippuu ekana? Siellä tippuu ekana. Harmittaako? Vähän. Kuka tippuu seuraavaksi? Siellä vissiin tulee kannustushuutoja. Miltäs tuntuu? Pahalta. Mukavalta. Mikä se tuntuu? Se on kumminkin 30 € lahjakortti tämmöisestä pienestä haasteesta, et ei jaksanut sieltä tipahti. Harmittaako? Ei yhtään. Siellä on enää 1v1. Voitat sä? Totta kai. En. Ei kannata luovuttaa. Aika tiukkaa tekee. 5 minuuttia jo. Siellä on voittaja. Sieltä lähtee vielä punnerruksia. Mitkä fiilikset? Helppo. Entäs siinä, harmittaako? Vähän. Vähän jäi harmittaa. Mut hei, täällä on voittaja meillä. Kiitos kun tulit videolle. Kiitos.